voi todella muuttua. Ja alkoholi ei ole semmoinen peikko, jonka alle tarvitsee tuhoutua. Mutta se vaatii ensin matkaa epämukavuusalueelle. Ihmisen pitää mennä sinne alueelle, jonne se ei mielellään mene, ei varsinkaan aikuinen ihminen, vielä kerran pohtimaan, kyseenalaistamaan, miettimään, hakemaan itsestä ne heikot puolet, tutkimaan niitä. Mä muistan silloin, kun mä käytin vielä, ja varsinkin silloin, kun mä syyllistin itseäni tissuttelusta, niin mä luin jotain, että pitää rakastaa itseänsä. Mä ajattelin, no miten voi rakastaa? Miksi kukaan kerro, miten rakastetaan itseänsä? Mä en todellakaan tiedä, miten rakastaa itseänsä. En todellakaan rakastanut itseäni. Mä en koko ajan kaltoin kohteli itseäni. Ja sitten mä tajusin, mä opin semmoisiin pikkuhiljaa, siis se ei tullut tälleen näin, vaan niin kun mä rupesin tekemään itselleni niitä hyviä asioita. Muun muassa lopetin alkoholin käytön, rupesin suomaan itselleni niin muitakin hyviä asioita. Lepoa muun muassa, ja et sitä kuuntelee mitä haluaa. Siivosin elämästäni pois sellaisia asioita, jotka teki mulle pahaa. Mä joudun siivoamaan muun muassa yhden ystävänkin, joka niin kuin ei hyväksynyt mun päätöstä. Perusasiat. Uni, lepo, ruoka. Ne perusasiat on kunnossa, niin huomattavasti parempi mieli. Ja kun mulla on hyvä olla, niin en voisi silloin edes sortua minnekään juomiseen. Tutkiskelen itseäni, että miltä musta tuntuu. Koitan olla rehellinen itselleni ja kanssaihmisille. Sanoisin, että armollisuutta itseäni kohtaan. Että minussa on nämä piirteet. Ja kaikki mahdollisuudet hyvään ja pahaan. Tänä päivänä mä vahvasti luotan tähän elämään, että se kantaa. Mitä sieltä on tulossa ja tulee, niin mä pärjään niiden asioiden kanssa. Ja kun mä oon selvinpäin, niin mä pärjään huomattavasti paremmin. Että jos mä pienessä hönös niitä asioita ottaisin vastaan, niin ne menis huomattavasti enemmän solmuun. Mä löysin itselleni ne omat konstit, eli vertaistuen, minkä avulla mä pystyin olemaan ilman. Alussa kävin ihan puhtaasti sen takia, että en ottaisi mitään. Nyt käyn sen takia, että mä pidän päätäni kasassa, kun sattuu kaiken näköistä. Ja siitäkin on tullut elämäntapa. Ja se takaa sen, että mä en retkahda kovinkaan helpolla enää. Mulla on niin kaikista räikein esimerkki retkahdamus lähellä. Piti tilanteessa oli silloin, kun tämä mun lasten äiti löytyi sen toisen miehen kanssa sängystä. Silloin oli lähellä. Se voi sanoa ihan suoraan. Mutta se meni juurikin niin, että puhelinnumeroita oli ja oli jo muodostunut yksi erittäin hyvä ystävä tuo NA:n puolella. Ja mä soitin sille. Ja se sanoi vaan, että joo, että nyt menee aikaa melkein vartti ennen kuin hän ehtii sinne. Se tuli ja sitten niin kuin lähdettiin kulkeen yhdessä. Ja vertaistuessa on se hyvä puoli myös, se on sekin tuossa hommassa on se, että kun itse on ollut siinä niin kuin samassa jamassa, niin mä tiedän miltä kaverista tuntuu. Ja se on tärkeä. Ja sitten se toinen vertaistuolinen hyvä puoli on se, että sit on aina saatavilla eikä se maksa mitään. Siinä vaiheessa, silloin kun joi ja halusi pitää kuitenkin kiinni niistä omista tavoistaan, se liittyy jotenkin siihen, että minuahan ei määräillä, että haluan itse päättää omasta elämästä. Ja aika loppuun asti ajattelin näin, että kyllä tämä multa hoituu. Ihan vilpittömästi ajattelin. Ja varmasti siinä oli syytäkin ajatella, koska kävin kuitenkin koko ajan kuntosalilla ja tapasin ystäviä ja elin niin sanottua normaalia elämää. Varmasti olin se suurkuluttaja, jota Suomessa on noin 500 000. Suurin osa ihmistä, kun ne on riippuvaisia, niin ne ei pysty näkemään sinne ulkopuolelle, ja ne ajattelee, että se olisi kauheata luopumista, jos lopettaisi alkoholin käytön kokonaan. Mutta tosiasia on silloin, kun se alkoholi vie jo enemmän. Kun se vie jo pelkästään, vaikka se ei niin veisi, niin on käytännössä mitään silleen, että olisi työpaikkaa mennyt tai muuta. Mutta jos se vie sitä iloa ja energiaa sun elämästä, ja kuitenkin meillä on vain tämä yksi elämä,
ja se vie siitä joka päivä se vie siitä niin kuin sitä iloa ja energiaa, niin mun mielestä se vie silloin liikaa. Ja kun lopettaa se alkoholin käyttö tai minkä vaan itse asiassa semmoisen orjuuttavan jutun, niin saa semmoisen huikean vapauden tunteen. Sitten kun läheisiä kantaa hautaan, niin sitten realisoituu se, että mä voin valita, lähdenkö tälle polulle. Oliko nämä viimeiset 5 vuotta minkälaisia meille läheisille? Onko mulla vastuu itsestäni? Syytänkö mä jotain muuta, geenejä, työnantajaa, perhesuhteita, hallitusta, verotusta, lamaa? Jos sen tietää, että on omissa käsissä, niin sitten voi tehdä ratkaisuja, vaikka vähän kirpasiskin.